Mä ajattelen, että Eltukanat on jossain semmoisessa aika niin kuin kiinnostavassa paikassa tällä hetkellä. Me ollaan tosissaan menossa eteenpäin. Eltukanat on merkittävästi koko ajan suurempi. Me ei olla hiipumassa, vaan me halutaan kasvaa ja me ollaan nälkäisiä. Mä menen vähän sekaisin, sä voit sit itse laittaa niitä järjestykseen, eikö niin? Eltukanoista on hyvä tietää ainakin se, että toimisto on perustettu kahden asian varaan. Ja toinen niistä on se, että Eltukanat haluaa olla hyvä työpaikka. Me halutaan, että kunnianhimoisimmat ja ennakkoluulottomimmat ajattelijat haluaa olla täällä töissä. Me halutaan, että täällä on sellainen kulttuuri, sellainen joustavuus, sellainen autonomia, että täällä viihtyy. Toinen peruspilari on se, että me suhtaudutaan meidän asiakkaisiin todella kunnianhimoisesti. Tämä jengi elää siitä, että me pystytään tuottamaan arvoa asiakkaille ja mä luulen, että siinä me ollaan täysin ainutlaatuisia. Me halutaan olla ne ihmiset, jotka tietää, että mitä tässä maailmassa tapahtuu, kuinka yhteiskunnalliset trendit vaikuttaa yrityksiin ja mitä yritysten tavallaan pitäisi tässä muutoksen tilanteessa tehdä. No Eltukanathan toimii siis niin kuin viidellä eri liiketoiminta-alueella. Silloin mä muistan aikana, niin kun mä oon tullut Eltukanoihin, niin Eltukanat teki strategista viestintää ja sitten jossain vaiheessa jokunen vuosi sitten sen jälkeen meille tehtiin muutostoimistostrategiaa, jonka tiimoilta me on lähdetty kasvattamaan itse asiassa meidän osaamista useammille liiketoiminta-alueille. Me kyetään luomaan nahkamme tai sulkamme tai mikä se liekään sitten se oikea termi kerta toisensa jälkeen luomaan uutta liiketoimintaa. Toki tietysti semmoinen yhteiskunnallinen ajattelu on Eltukanassa paljon ollut läsnä ja vaikuttaminen vastuullisuus ilman muuta niin kuin omana liiketoimintana on meille niin kuin luontevaa. Me tunnetaan muutostoimistona erityisesti siitä meidän näkemyksellisestä ja strategisesta otteesta. Me nähdään, että minkä tyyppisiä muutoksia tapahtuu. Me nähdään sitä kautta, että mitä organisaatioiden yritysten pitäisi tehdä ja me autetaan sen muutoksen todellisessa tapahtumisessa. Eltukanat on tosi erinomaisen taitava muutostoimisto, paitsi tekemään asiakkaiden kanssa muutosta, läpiviemään muutoksia, tekee johdon valmennusta vaativiin muutostilanteisiin liittyen. Eli tehdään kriisiviestintää. Sitten brändit ja design puoli on ihan meidän niin kuin huipputekemistä. Että meillä ei ole iso, mutta meillä on niin kuin todella taitava palkittu design-tiimi täällä, joka itse asiassa tosi monipuolisesti auttaa meidän asiakkaita nimenomaan niin kuin kreatiivipuolen asioissa. Ja sitten tietysti toki se meidän niin kuin se ihan se perinteinen viestintä, sitähän ei ole unohdettu missään vaiheessa. Eli jos Eltukanojen se semmoinen niin kuin DNA tai juuri lähtee sieltä viestinnästä, niin sitä me tehdään edelleenkin paljon. Parhaimmillaan me uskotaan, että yritykset pystyy muuttamaan tätä maailmaa todella nopeasti ja paljon, mikäli halutaan.